Esitys tulee olemaan uniikki, suorastaan semmoinen juhlakonsertti, koska mä oon tässä nyt aikuisiellä 10 vuotta kiertänyt enemmän tai vähemmän Suomea ja esittänyt tiettyjä cover-biisejä. Siinä sitten samalla luonut omia tekstejä, tehnyt levytyksiä. Alkuun ajattelinkin, että tämä olisi enemmän pohjautuisi mun viimeisimpään albumiin ja oikeastaan minun ainoaan albumiin, niin muut on ollut semmoisia yksittäisiä sinkkulohkaisuja, mutta sitten mä ajattelin, että jos nyt puhutaan tällaisesta 10 vuoden urapolusta, niin mä haluan ehdottomasti ottaa sieltä niitä aikaisempiakin tekstejä. Siinä kun oikein rupesi miettimään, että ketkä on vaikuttanut mun styliin ainakin alitajuntaisesti, ketkä taas sitten ehkä biisien teksteihin, siellä rupesi aika selkeitä tiettyjä bändejä, tiettyjä suomalaisia artisteja olemaan. Tänään siksi kuunnellaan esimerkiksi Juha Tapiota, Reino Helismaata, taitaa tulla Imagine Dragonsia ja jotain vähän tuommoista rokahtavaapaankin sinne sekaan. Pianossa on Miikka Kallio, jonka kanssa me ollaan soitettu justiin silloin 8-10 vuotta sitten enemmän keikkoja, jotka oli tosi tavallaan luovia ja muuntuvia. Ja mä ajattelin, että tällaiseen intiimiin ja tällaiseen uniikkiin konserttiin on mahtava ottaa nimenomaan Miikka pianistiksi. Tänään voi sattua ja tapahtua hyvällä maulla. Tämä mun urani on ollut sinänsä outo, että olen 10 vuotta pelannut ammatikseni jalkapalloakin ja jalkapallon parissa meni iso osa lapsuudessa, mutta koko ajan meni samalla soittaessa pianoa, soittaessa kitaraa, laulaessa, kirjoittaessa tekstejä. Ja sitten kun sitä rupesi ammattimaisemmin tekemään jalkapallon jälkeen, niin kyllä se on se mun juttu, mitä mä oon eniten tehnyt, mitä mä oon kaikkein monipuolisimmin tehnyt. Ja sitten näytteleminen on ollut selkeästi enemmän sivussa. Joskin tietenkin nyt viime aikoina siellä televisiossa enemmänkin, mutta silloin kun on kitaran kanssa, mä tykkään kyllä isoista orkestereista, omasta bändistä, mutta kyllä silloin, että ihmiset on lähellä ja itsellä on akustinen kitara, niin se on ollut se, mitä mä oon eniten tehnyt ja erilaisissa tilanteissa, niin siksi siitä on ehkä muodostunut semmoinen omin juttu. Tosin kyllä tykkään kaikista muistakin. Mahtavaa olla täällä.